Markus ja Johanna tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä, mutta ei olla ylläksellä, vaan ollaan nyt 3. päivää Portugalissa. Ja 2 edellistä videota täältä on jo tehty ja nyt sitten tästä lähtee 3. Nyt yritetään löytää mistä lähtee meidän reitti. Se on Raul piirtänyt meidän kartat tälleen niinku kiellettyyn ajosuuntaan, mutta ei maha mitään. Mennään. Täytyy mennä näin. Onko tää yksisuuntainen? On, mennään jalkakäytävälle. Tossa muuttuu 2-suuntaiseksi. Hauskan näköisiä puita. Joo. Eilen jostain 360 kameran tikku. Tai siitä lähti jengät tuosta alapäästä. Eli nyt pitää tolleen ihan kiinni tossa. Saa nähdä, katsotaan nyt miten se pelaa. Sillä ei nyt saada samanlaista fiilistä, että kuvataan jostakin. Olisi joku ulkopuolinen kuvaamassa, kun toi on tuossa noin lähellä. Siinä olisi farmasia. Joo, katsotaan onko se auki. Onko tässä 2 näitä? On aika lähekkäin. Ja tää on ainakin auki. Mennäänkö tähän? Ihan nopeasti piipahdan. Kato, että minun pyörä ei kaaju, kun tässä on nyt niin paljon painoa. Muuttuskin käy yhtä tiuhaa apteekeissa. Vähän semmonen fiilis, että Johanna tekee niinku tekemällä asiaa, että pääsee käymään apteekissa eikä nyt meillä ei kuulemma ole laastareita. Se on kyllä sinänsä ihan fiksua niitä olla matkassa, että jos tuolla lentää turvalleen. Niin No nyt on. Voi niinku kaatua kunnolla. Vai kaatua? Sä voit tulla jonkun matkan päästä lueskella sitä sillalla, se on kuvauspaikka. Seissä nyt on jotain 10:30 kello. Taas ollaan tälleen niinku ajoissa lähdössä. Ja tänään meillä on tämmönen, taisi olla vähän lyhkäisempi 40 jotakin kilometriä, alle 50 kilometriä. Eli nyt sen jotakin mutkaa keksitä, niin retki. Noin tossa on nyt meillä tommonen silta, joku varmaan pysähtyy tuonne kuvailee. Oi, onpa hienon näköinen. Oho. 2 asiaa. Aurinkorasva. Okei. Okay. Ja sitten mä otan kuvaa. Onpas kaunista. Tossa on kans noita mäntymetsiä. Tuossa toisella puolella. Joo, se on rannikkomänty. Jaha, no niin. Eilen googletin senkin, kun ei saanut unta. Jos mulle käy jotakin, Mitä? jos mie kaajun Niin. ja mulla menee tajuu ja tarvitsee haavaa hoitaa, niin ne on tässä laukussa. Okei. Okay. Siellä on desinfiointiainetta ja noita laastareita. Eli 46 kilometriä on tämän päivän projekti. Tällainen helpompi päivä. Katsotaan nyt sitten. Saattaahan tääkin koko päivä taas tuhrautua, kun riippuu nyt kuin tiuhaan sitten tulee näitä maisemia, mitä joutuu sitten pysähtyä kuvailemaan. Nytpäs on pitkä mäki. Tämä nyt paha ole, mutta pitkä. Nyt en ole kyllä yhtään katsonut, että paljonko tänään on soraa, mutta ainakin alkuun on soraa. Sitten sillä lailla, jos tänne tulisi niinku joku aamuvirkumpi, niin saadaanko varmaan aika viileessä niinku ajella nämä retket. Et meillähän tää niinku käy niin, että me lähdetään sitten vasta kun on päivä ja lämmennyt. Tällaiset hulppean näköiset portit joka talon pielessä. Talot ei näitä tule valtavan isot, portit on komeet. Tossahan Raulin kanssa aamulla juttelin, kun tuli hakemaan kamppeita, että niillä on sitten tuolla Pohjois-Portugalissa semmoinen jossakin laaksossa semmoinen reitti, missä on sitten noita viiniviljelmiä siinä matkan varrella paljon, että se voisi olla myös semmoinen kiinnostava, mille lähtee sitten katsomaan, että näkisi, että vähän erilaista maisemaa, että kuin mitä nyt. Nytkin on kyllä ollut jännä, kun miten tää on vaihdellut joka päivä. Katsotaan, että riittääkö tätä vaihtelua niin kuin koko matkalle, että
Mä en tiedä, onnistuisiko Suomessa näin vaihtelevaa maisemaa kaivettua, niin saatua tuohon niin näin lyhyille matkoille. En varma, saattaisi onnistua. Epäilen kuitenkin, että sitä semmoista metsää ja järvimaisemaa olisi aika paljon, tai lähinnä sitä metsää. Ja sitten viime videolla sitten, eilissä päivänä siis kovin surkuteltiin niitä korkkitammia ja ne nyt ei kuulemma siitä kärsi mitään ja 25-vuotisena niitä ensimmäisenä kerran otetaan sitä korkkia pois niistä, eli eivät ole niin lapsia, ei vielä pahoinpidellä. Ja sitten 9 vuoden välein niistä kerätään. Ja täällä on lehmäi taas. Joo, täällä on nyt paljon tätä tämmöstä ruskeaa lehmää täällä Portugalissa. Heippa lehmä. Mitä sulle kuuluu? Säkö et niinku juttelemaan ollenkaan? Liian moni turistipyöräilyohje ei enää kiinnosta. Tuolla on yksi vasikka. Tää vaan mulkas mulle. Nää on niin ilmeisesti kyllästynyt turisteihin, että... No oli muuten eukalyptuspuita eilen siellä sen tammimetsän jälkeen. Joo. No siltä ne kyllä vähän näytti, joo. Mutta niiden viljely on rajoitettu täällä, kun ottaa imee kaiken kosteuden maasta. Okei. Kuivattavat sitten ympäristöä. Joo. Mikä tuolla menee? Meneekö tuo joku... Olisiko se tommonen kastelujärjestelmä? Minäkin mietin, kun se menee tolleen ilmassa. Niin. Se oli eilen siellä, missä oli niitä unikkoja, niin siellä oli kanssa tommonen. Ai jaa. Jaha, sitten onkin... Tällä puolella yhtään helpompi. On ihan tolkuttoman pehmitty tää hiekka täällä. Joo. Kyllä se on akvedukti. Joo. Aika nopeasti täälläkin pääsee niin keskelle ei mitään. Kyllä. Tämähän on lyhkäisempi tää meidän tämänpäiväinen kuin Luosunlenkki. Niin on. Nyt onkin hyvä kysymys. Tänne vai tuonne? No niin, se selviää, kun ollaan jonkun matkaa ajettu. Varmaan tänne. Joo. On kyllä. Se menee tuohon hiekkaan, niin ei mennä kyllä edetä yhtään. Se on vain sullekin hauska, jos Raul tulee meille sinun vieraaksi, niin joudut lähteen aika aikaisin. Mitä? Pyöräretkille. Mitä sanoit? Jos siellä lähdet Raulin oppaaksi, niin joudut lähteen aika aikaisin Mä pyöräretkille. opetan Raulin hyvälle tavoille, että herää sitten niin kuin kunnon ihmiset vasta 11 jälkeen. Ei taida Raul muuttaa tyyliä. No mutta kato, se on onneksi sinne päin niin siirtyy toi kello, että se luulee heräävänsä aikaisin kerää 9. Nyt me talutaan hetken aikaa. Joo, aivan on tommosta Saharassa polkis. Ja no sit se muuttui heti taas paremmaksi. Näin videon osalta tää vähän tylsää, että mä menen aina tälleen niinku eessä, mutta on kyllä ihanaa, mutta tähän nyt niinku valtuuttanut oppaaksi haluaa vain ajaa. Ei tarvitse miettiä mitään. Ja mä tänne silleen taktisesti välillä vähän eksyn. Hetkinen. Tän sitten. Kumpi tie on kumpi tie. Tänne. Ehkä. Mitähän tää jonkun pihaa? Kyllä se on varmaan tää. Joo, kyllä tää tämmönen sähköinen kartta on aika poikaa tälleen kepsin kanssa ajella. Kun jos näitä mentäis paperikartalla, niin mä luulen, että jonkun kertaa oltu hukassa, koska ei näitä jokaista polkua ei kyllä niinku aina ihan mennä tieksi tunnistaa, minne käännytään. Palmukuja. Kyllä. Nyt taas ylitetään se vilkas tie. Mitä?
Ylitetään taas se vilkas tie. Joo. Tää nyt kuin vilkas se on näin lauantaina. Aika Siinä vilkkaalta se menee heti monta näyttää. autoa. Tästä se Rau meitä varoitteli, että ei ole kauhean kovaa, että pitää aina katsoa vähän, että... No niin, sitten mennään. Oh. Nyt tuli tämmönen hetkellisesti viileempi. Joo. Se on taas niinku paikallinen. Tuolla on ihan sininen taivas tuolla. Joo. Tää on ihan mukavaa, että välillä tulee tämmönen... Oh. Tuossa oli tuolla pellon laidassa, niin oli aika lämmin. Oli. Tuli semmonen, kerralla tuli semmonen hiki niinku päälle. Joo, kyllä. Tätä olisi kyllä kivampia ja omalla pyörällä. Niin nämä töyssyt ei niinku häiritsisi niinku ollenkaan. Nää vähän tällä nää ei tunnu niin kivoilta. Pitäisikö me säätää noita itse asiassa iskareita? Tää vähän täristää. Katsotaan. Siinä on tämmönen kastelusysteemi kanssa. Mikä sulla on? Löysäsin vähän iskareita. Täristääkö sulla käsille? Tärisyttää. Tulee kyllä paljon joustovaraa noissa, mutta sitä vähän löysätä. Nämä oli ainakin aika kovat. Joo, en tiedä haittaako tämä. Ja siellä ollaan. Täällä on kaikki toi lihakarja tommoista ruskeeta. Niina. Aika mukava pötköttää. On. Se on varmaan tämmönen portugalilaisen lehmän elämän aika lepposaa. Voi olla aika lailla ulkosalla. Niin, se on ympäri vuoden varmaan ulkosalla ja ei tarvitse kasvaa karsinassa. Pumppataanko niihin hormonia? Ei se ole Euroopassa sallittua. Ei ole. Ei. Se on Amerikassa vain. Oletko maistanut tuota portugalilaista lehmää? Mitä? Oletko maistanut Oletko portugalilaista? maistanut? Ei. Mä olen tässä 2 päivänä syönyt sitä illalla. Oletan, että se on ollut Oliko portugalilaista. hyvää? Maistuko onnelliselta? Joo, kyllä sitä hymyilytti selvästi kun söin. Täällä on kyllä tää valkoinen ja sininen, niin nää on niinku todella in. Auto. Eikä päälle. Siinä on tullut jätskipaikka. Etitään joku, minun pitää päästä vessaan. Mitä? Etithän joku ravintola, minun pitää päästä. Siinä oli jätskipaikka ravintola. Niin oli. Mennäänkö Mennäänkö siihen? jätskille? Käydään siinä. Joo. Kuka on tämä auki? Kuka se on tovi auki? Bom dia! Bom dia. Okay. Can we have ice creams? Yes, okay. Mikä tuolla vessassa? Joo. Minkälaisia jätskis haluat? Ota mulle semmonen joku... Okei. Por favor. Obrigado. Tässä on tuossa kohta toinen kylä. Mitä? Et kohta toinen kylä. Joo. Tää on hauskan näköinen kylä tämmönen. Varmaan aika vanhoja nää talot. Sitten tulee tuo Almograve Beach. Sieltä menee joku tommonen pisto. Mikähän tuo nyt oli tää? Niin, se on semmonen ehtakainen. Varmaan joku polku. Joo, varmaan jotain maisemia. Tuossa oli joku seinää just niinku maalaamassa valkoiseksi. Siinäkin oli jätskiä. Joo. Siinä olisi ollut kauppa. Niin kun sitä jätskiä ollaan sieltä monesta paikkaa etsitty, niin täällä on näin Tuossa olisi tiukka. ollut kauppa, me mietin sitä urheilujuomaa, mutta ehkä me mennään seuraavaan kyllä. Mä luulen, että joutuu varmaan menemään isompaan kauppaan. Ne ei tunnu ollut mitenkään niin olevan täällä semmosia yleisiä. Joo. Siellä oli vain sitä yhtä merkkiä. Ja 3 pulloa, vaikka se oli iso 3 kauppa. pulloa, niin kaikki ostettiin. Ja se oli sentään ihan iso marketti.
Tietysti olisi voinut kysyä apteekista sitäkin nesteytystablettia. Meneekö tuossa pyörätie? Ai, kato niin meneekin. Mennä sinne. Ura. Onpas tämä sileä baana. Oli niin huomaamattomasti värjätty, että tää havainto. Tämmönen lievästi kesken vielä. Jaa. Ei paljon, mutta mennään nyt silti tuota tien kautta. Sen takia se ei ole vielä kyltitettykään varmaan. Se oli ihan uusi. Se oli ihan uutta, kyllä. Niin uutta, ettei ole vielä käyttöön otettu. Sieltä jatkuu. Silta on vain tekemättä, ei se nyt paljon ole. Noin. Täältä puuttuu maalaukset, tää on niin uusi. Täällä onkin jo seuraava kyllä. Joo, tässä on nyt sitten tää joku mikä kylä onkaan. Tässä on ilmeisesti jotain nähtävää. Onko? Ja sitten tästä lähtee nyt se pisto sitten suoraan tonne. Aha, tänne tullaan oikein busseilla. Tänhän täytyy olla vimpan päälle turistirysä. Tähän tää tapahtuu. Ui, täällä onkin hienot tyrskyt täällä. Jaha. On taas komeet maisemat. Oh. Tää on kyllä jännä paikka. Täällä on varmaan hauska lapsilla olla. On. Mut vieläkin minusta se Porto Covon pohjoispuolen ranta on ollut kaikkein kaunein. Niin se mikä on siellä... Se missä siellä lennätit, missä meni jyrkät porthaat siihen alas. Joo, niin oli. Ja tuolla menee tuommoinen polku. Taitaa olla täällä kivampi ajaa. Olisi aika paljon kivampi. Noutajat ovat kovin suosittuja tässä maassa. Toisilla on merenrantaa. Niille tietysti aletaan sitten järviä ja sitten noita metsiä samalla lailla kuin meillä. Se on varmaan niille sitten yhtä eksoottista kuin portugalilaiset tulee Suomeen, kun on metsää niin paljon joka puolella. Mutta kyllä tää on niinku karu merenranta, niin on tää jotenkin hienoa näin niin suomalaisittain. Kaunista on. Tuntuu hassulta olla tälleen niinku merenrantatietä tuulessa ja silti on tämmönen niinku, vois sanoa kuuma. No ehkä just sopiva nyt semmoinen, mutta ei ole kyllä yhtään ei ole kylmä. On se kyllä ulpean näköinen tuossa. Joo. Tuolla ei ole ketään tuolla rannalla. No. Yölämpi mennä. En pääse hyppäämällä. Oikein on niin joku aavikko, kun tuossa on niin paljon hiekkaa tuossa. Joo. Se on jotenkin silleen jännä, kun ollaan tässä näin lähellä vettä ja se on näin kuivaa, mutta eihän toi nyt tarkoita, että se nyt kastelisi. Tuolla oli sitten semmonen, se oli muutama venepoukama. Mitä? Tuolla, kun menee tuonne alas, Joo. niin siellä on venepoukama ja siinä on semmonen vesililaskuramppi Joo. tuolla alhaalla. Miten lokit tykkäs? No ne taas alkoi sitä hätyyttää. Niinkö? Joo. Ne käyvät toistensakin kimppuun, että se niinku joihin kaikki lentävä käy. Niinku ärsyttää niitä nyt. Kyllä se on jotenkin rentouttavaa tai tämmönen merituuli. Tämmönen pehmeä merituuli, tämmönen leuto on se sana, jota haen. Onko se sitten se on sitten se haikarapaikka seuraava nähtävyys? Joo. Niin se taitaa olla. Tää vaan pohtii, että missä me syödään taas. Joo. Ettei se taas venähdä. Pitäisikö Tuollahan oli sit myöhempänä oli merkattuna ravintolaa, mutta... Niin kuin mietin, että pitääkö nyt käydä kaupassa
Meillä on niitä pähkinöitä ja Pähkinöitä ja sitten on noita hedelmiä. Niitä voisi kyllä syödä tässä jossakin välissä. Käydään ostamassa juotavaa lisää. Joo. Pitäisikö se nytten? Oliko tässä ennen sitä haikarapaikkaa mitään kyllä? Siinä ei, tää oli mun mielestä viimeinen kylä ennen sitä. No pitääkö tässä käydä kaupassa? Katsotaan, jos siinä olisi joku. Noniin, tässä meillä on. Tuossakin on Minimercado Gisella. Jos sitä käy tässä. Hyvä siinä. Pärjääköhän nämä sen aikaa? No luulis pärjäävä. Häh? Luulis pärjäävä. Oho! No. No mennä käy köpsästä. Mulla on akut tässä pussissa. Ne kun ois tippunut, niin ois harmittanut. Noniin. He menee tuonne kattoon tuonne. Tuolla oli kylmiä juotavia tuolla seidustalla. Oliko siellä urheilujuomia ei ollut. Täällä oli 3,35. Joo. 2 limpparia ja 3 tuommoista 3 pillimehua. Niin, ja juo nyt, kun minua on nyt niin pissattanut hulluna. Minä laitan sen tuonne. Pistä lämpiämään sen tuonne. Se on aina parempaa tuonne limppari, kun se vähän lämmittää. Joo. Eikö käydä Kiselassa katsomassa, onko siellä urheilujuomaa? No käy kattoo. Mä oon vähän skeptinen. Miekin, mutta ei se koskaan, you never know. Ei ollut sielläkään, mutta en viittinyt lähteä tyhjin käsin. Mitä ostit? Kokista ja minikroissantteja. Oho. Ihan kohta ollaan puolessa välissä tämän päivän reissua. Ellei nyt tuu taas jotain mutkia. Katos, siinä on haikara. Tänään pitäisi nähdä pesiviä haikaroita tuolla Kallion kielekkeellä pesiviä haikaroita. Katsotaan, että nähdäänkö niitä. Nyt on ollut tänään aika paljon tätä tämmöistä peltojen keskellä ajelua. Tosin olihan tossa jo noi hienot rantakallio-maisemat, missä käytiin tuolla katsomassa, mutta on nyt niinku vähän pidemmästi ollut tämmöistä niinku tietyllä tapaa saman olosta. Turhaan käpristelin tuossa penkillä, kun tajunnut, että tää on alamäki. Tää on niin loiva, ettei tätä niinku huomannut. Mutta tässä nyt tähän rullaa noin niinku issekseen tässä näin nyt, niin leputetaan vähän pyllyä. Nyt katsotaan, kumpi voittaa, alamäki vai vastatuuli. Joo, kyllä se tuuli voitti, pitää alkaa polkemaan. Siellä se on se majakka. Majakka. No ei ole järin korkea. Ei se nyt tarvitse kauhean korkea ollakaan, jos näkyy sitten vain merelle. Oliko se tässä ne haikarat vai missä ne on? Eikö tässä on breathtaking landscape, ideal place to watch stores. Niin. Elikkä tässä. Onko se sitten tuolla? Tuolla on parkkisto. Mennään sinne vai tuolla? Mennään sinne, lähdetään sinne päin, katsotaan. Nähdäänkö täällä haikaroita? Jalkapallokenttä nähdään ainakin. Tässä tuossa lukee. Tuolla meni joku niin polku. Se on maksettu EU-varoin. Hei Johanna! Johanna! No! Mennäänkö tästä tonne rantaan käymään katsomassa? Joo. Hei, täällä näitä haikaroita täällä ihan niinku Mitä? lähellä. Ui, nyt on aika hieno paikka. Siellä on haikara. Oi, komealla paikalla. Mä tekki vaan, että paikkane löytän. Siinä tulee 3, vaikka se lokke. Siinä on useampia. Siinä on aika tommonen jyrkkä. Ja tuo yksi vissiin hautoo tuossa. Kyllä. Haikara hätystää haukkaa. Suojelee ilmeisesti noita. Oho. Siellä siis haukka yrittää pölliä niitten poikasia tuolta pesästä. Sieltä yritti haukka pölliä poikasia ja
Nyt se tulee taas siitä noin. Siinä minä suojaamaan. Joo. Olipahan hurjaa, kun haukka ja haikara lensivät noin niinku kilpaa. Tai silleen, että haikara yritti saada haukkaa pois pesältä. On sinne varmaan 10 kilometriä sinne ruokapaikalle. Joo. Mutta eihän se nyt ole. Ei se nyt ole paljon mitään. Ei ole, jos siellä paljon kauheasti nähtävyyksiä matkalla. Jos on kauheasti nähtävyyksiä, niin voi syödä Ja niitä niin, se on eväitä. totta kyllä. Ei meillä ole mikään niinku hoppu. Täällä on tätä hiking-porukkaa, niin sitten ihan eri lailla. Täällähän on ruuhkaa. Aika. Näistä monta puuttuu kilikellot näistä. Kling kling. Excuse me. Sorry, we don't have the bells. No problem. Ai. Mulla on kyllä kello. Sulla on kello. Eikö sulla ole? Ei ole kelloa. Tää nyt on tätä samaa vaan tämmöstä. On niin nähty. Niin nähty. Niin mä mietin sitä, kun nämä portugalilaiset, kun nämä tulee, niin siis nämä tulee Suomeen, niin ne varmaan ihastelee niitä meidän metsiä ihan yhtä lailla kuin me ihastellaan näitä. Ja sitä muuten riittää. Sitä minä ajattelen, että ei kun niillä riittää tätä. Ei siellä kyllä näin vaihtelevaa saa Lapissa. Ei saa. Tämmöisellä matkalla. Ei. Mutta se, että jos tässä menisi koko ajan tätä rantaa, niin sitten täys tätä. Niin olisi. 8,1 kilometriä on sinne sakas ravintolaan, mutta se menee kyllä eri kautta kuin tätä rantaa pitkin. Mitäs meillä on kokonaisuudessaan matkaa jäljellä? Vajaa 20. 18 tai jotain sellaista. 19,7. Mitä? 19,7. Okay. Eihän siitä ole sitten reilu kuin 10 sieltä ravintolasta. Joo, no niin. Joo, taas on akuvaihto menossa. Mulla nyt oli sen, siis GoProssa menee 4 akulla. Sitten mulla on tohon 360 vain 2 akkua. Kaikkea ei voi saada. Ei edes joka kerta pitää yrittää vähän katsoa, että mitä kuvataan. Musta on vaan niin paljon kivampi kuvata kaikki, koska sitten tulee jotakin yllättävää, niin sitten voi... No se on sitten niinku valmiina tallessa. Ja Hannahan ei niinku silleen yhtään mieti näitä kuvauksen kannalta hommia, että se alkaa vaan sitten puhumaan jotain, mikä on silleen niinku tosi toimivaa niinku videolla, mutta jos sitten niinku ei ole mitään siihen liittyvää videota, niin sitten sitä ei voi oikein käyttää. Se pysähtyä vai kattoo reittiä, ettei se ollut se... Niin, ettei se ole tossa. Häh? Niin, ettei se ole tonne aidasta läpi. Eikä, kun se oli, äsken oli tie. Oliko? En oli huomannutkaan. asemalle. Jaha. No, nyt on kyllä tosi pehmeitä. Ja toi toinen reuna yhtään parempi. Täällä on. Ja, onpas siinä kaunis kukkaketo. On muuten kauniita kukkia. Ei ole yhtään hassumpi vaellusreittikään. Ei, kyllä mä tämän että tää voisi kävelläkin, jos ei olisi pyörää. Siellä on niinku lähes silminkantamattomia ruusupensaikkoja. Vai onko ne ruusuja? Ei, kun nää on jotakin muuta. Mitä nämä ovat? Ei nää ole ruusuja, nää on jotain pienempiä. Tai semmosia... Oho, nytpä rikollisia. Siinä saat maksaa sakon. Niin, kyllä. Ne näyttää ruusulla, mutta ei ne ole. Piikit. Täällä muuallakin on ollut näitä retkeilijöitä, näitä patikoijia, mutta täällä on tosi paljon. Täällä on niinku koko aika vain tulee uutta porukkaa. Kaikki menee samaan suuntaan melkein. Ei ole montakaan tullut vastaan. Tää on varmaan joku kuuluisa patukkapolku, mutta eipähän ole tullut. Me ollaan niin hyvin valmistanut, että ollaan otettu vaan Raulilta kartta ja sillä mennään. Mut täältä puuttuu noin tämmöset latukahvilat kokonaan. Niin. Tuolla Madeiralla, Joo. niitten levadoiden varrella oli kahviloita.
Joo. Toki pääsi muu autollakin sinne, mutta Vielä kaupallistaminen kesken näyttää. tuoksuuko tästä semmoinen eukalyptus? Niin, onks nää eukalyptuspuita? Maistetaan. Lehtiä. Obrigado. Obrigado. Thank you. Obrigado. Thank you. Obrigado. Thank you. Thank you. Obrigado. Thank you. Obrigado. Thank you. Täällä on kyllä paljon nyt ihmisiä. Obrigado. Thank you. Thank you. Thank you. Obrigado. Ja taas lehmiä. Siinä on paljon lehmiä. Ruskeita lehmiä. Ne on selkeästi laumaeläimiä kyllä näkee, kun ne on kaikki tuossa samassa kasassa. Sitten se on muuten vaan parempi paikka, mutta en tiedä miksi. Tai onhan ne laumaeläimiä, mutta kovin kasat tuntuvat viihtyvä. Hei vain lehmät. Mitä kuuluu? Tuutteko edes vasikat morjestamaan? Jollakin reppanalla on toi kilikello. Mua ainakin ärsyttäisi, jos aina kilisisi tuossa kaulassa. Tuolla se on toi kilikello. Johtaja. Nämä lehmät on tietenkin kauniita eläimiä. Ne on, niissä on jotakin semmoista suloa. On mukava, kun tuuleskelee, niin ei ole niin paljon kärppästä. Kyllä, se varmaan on lehmistäkin kiva, kun tuulehtelee. Oi, täällä on hevosia. Heippa hevoset. Terve. Joo, hei vaan. Toinen tulee kanssia. Niin se tulee katsomaan, että mitä täällä tapahtuu, niinkö? Tuliko vähän kattelemaan? Täpä taas tuntuu keveälle. Tuntoo. Tuolla olisi tommonia varjopöytiä tossa noin, niin mieluummin semmoseen. Joo, käy. Onko sulla minkä kielinen? Okei. Joko mä en osaa kumpaakaan tai sit mulla on jotakin muuta. Ei kun nää oli noita juomia. No ilman, kun mä en niinku ymmärrä sen. No niin, nyt on vedetty lounaat. Mikähän tämän paikan nimi oli? No anyway, oli mikä oli. Kannattaa käydä. Oli kyllä hyvää pihviä. Ilmeisesti kalakin oli Hannan mielestä hyvää. Noin 11,4 jäljellä. No ei paha. Mutta ei ollut pelkästään asfalttia. Minusta siinä oli taas No onhan tässäkin voi ajaa soralla, jos haluaa tässä vieressä. Siinä on joku kylä vielä ennen kuin päästään kotiin. Kylläpä se nyt kolkee kovaa. Ja kalalla jaksaa, pihvillä ei. Pihvillä tulee vähän semmoinen, että menee vähän hiljempaa. No, otamme kiinni. Pääsen Johanna näin edelleen, niin voi hidastele. Vähän hiljempaa, kun pihvi meni tonne mahaan ja veret kanssa. Jaha. Tässä on joku kylä vielä ennen sitä meidän. Niin on. Pitäisikö sitä täällä käydä kaupassa ostaa? Juotavaa. Niin, sitä Joo. urheilujuomaa. Joo. Katsotaan, jos olisi joku marketti. Joo, sielläkin maalaa taloa. Joo. Minusta näyttää, että moni on niin valkoinen, että ne varmaan käsittelee tällä keväällä. Onko siellä on farmasia varmaan? Farmasia näkyy. Ne on kyllä niin kuin hyvin näkyy niiden Se on kyllä mainokset hyvin aina noin. bongattu. Siellä kato jonoa farmasian ovella. Se on suosittu farmasia, siinä on paljon väkeä Tämä on menossa. varmaan kylän paras farmasia. Siinä on minimerkkaa tossa siinä. Joo. Onks täälläkin joku kauppa? Täälläkin on. Pitäisi olla vähän sellainen isompi merkaatos, minkä Niin pitäisi olla. muuten ei niinku... Mä en oikein jaksa uskoa, että noista löytyy. Siinä on taas. Mut kyllä meidän varmaan tänään pitäisi nyt sitä jotain juotavaa löytää.
No pitääkö se käydä katsomassa sitten tuosta? Voin kävästä. Täällä on kissa. Häh? Mä voin kävästä. Käy vain. Bom dia. Bom dia. Marcus Killing. Okay, subscribed. Obrigado. Ciao. Thank you so much. Nice to meet you. Saatiin tilaajia. Jaa. Tulee melko isoja aaltoja Joo. tähän tämmöiseen niinku poukamaan. Haluatko mennä uimaan? No vähän hotkista, mutta en mä kyllä. Nyt on niin maha täynnä, että ei. Varmaan aika kylmä vesi. Niin eikä siellä mitenkään lämmintä. Ei. Pitääkö tässä taluttaa? Kato. Pääseehän tosta niinku tietä pitkin ajamalla. Vaikka sähköt, niin kyllä tuntuu. Ihan on liikuntaa. Oli aika napakka mäki. Oli. Ihan noin niinku, Lähin vähän turhan isolla vaihteella joo. polkeen sitä, niin Hykän otti henkeä. Tuli mieleen toi Ylläksen huoltotie, mutta se on vaan pidempi. Joo. Jaha, täällä alkoi tuulemaan. Nyt ei ole enää kuuma. Ei kyllä ole tullut semmonen olo, että haluaisin semmoisella kapearenkaisella olla täällä. Joo, tätä ei kyllä tekisi mieli mennä. Tämä se pitäisi varmaan olla. Nyt vaan keksitään, että... Hello. Hello, Hello. Yes. You have a reservation? Yes, Yeah, I suppose so. Markus Kiili. Marcus Killing. Yes. Because I'm not expecting anybody from Uh-huh. Free Flow today. Okay. Maybe it's on another tourism. Because from Free Flow, from Raoul, From Raul. Have we- works with us and with another tourism. Okay. Then it can be possible that we have took the wrong map because there was several of them. So it's not us. I'm Check if it's, I'm going to Seychelles. check. Seychelles. Casa de Seychelles. Casa de Seychelles. Yeah, it is Casa de Seychelles. Okay. Yeah. Then it's not Sorry. Okay, then we You have continue. to go up this road, Okay. then left, and then stay on that road for 2 kilometers. Okay. And it's on the left. Okay, so it's not far. Good thing. 2 more kilometers. Okay, thank you. Thank you. Onko meillä sinne karttaa? Ei. Tähän meillä oli vain kartta. Mutta siinä listassa oli se Casa de Seychelles. 3 kilometriä pyöräillen. Eihän tässä sitten mitään. Tuosta on nyt ilmeisesti lyhyin sille, että mennään tuosta eteenpäin, kääntää heti oikealle. Okei. Tai ainakin Googlen mukaan. Katsotaan sitten. Eikö me tultu tuolta vasemmalta justiin? Tultiin vasemmalta. Mutta sehän menee, jos se 3 kilometriä, niin sehän menee sinne kylään. Se on kylän toisella puolella niinku. Mutta tää on lyhkäsempi. Siis jos toi on asfalttia, niin mennään tosta. Joo. Mut jos se ei oo, niin sit mennään tuolta toista. Okei. Mutta tämä ei ole asfalttia, joten mennään sieltä kylän kautta. Se nyt sitten täällä. Tuossa se kääntyy siihen. Se on vissiin tämä. Joo. Oh. Uusi yritys. Ei, se tämä on. Ei, se on tuolla 50. Se on tuo. Aika, se oli tuolla. Oli ja Hello. siellä oli uimaallaskin pihalla. Muuten kuin fillareita.
Nyt ollaan niin Portugalin maaseudulla kuin olla ja voidaan. Vähän on iso. Joo. Siis tuleeko se tänne se aamupala? Joo, aamupala tulee ilmeisesti näin niinku pöydän huoneeseen. Se pitää vain niinku tilata, että Niin. mitä haluaa. Kyllä, jos tulee valoja. Ja otetaan kaikki palat. No. Mitä? Täällä on. Varsin kiva. Varsin kiva. From here. I think I have already eaten this one. I'd like to taste this one. Is it the same? They're the same one, Yeah. Yeah. Which one is smaller is better for me? Yeah, that one. Yeah. I take that one, please. Okay. Mulle tuli tämmönen pulhollinen kalarapu-simpukasysteemiä.